huoneen matkaan. Sen jälkeen, kun on ilmoitettu muille ilmailijoille, että täällä lennetään. Niin. Terve ja tervetuloa tämän videon pariin. Eli tämä video on toteutettu yhteistyössä MTech Digital Solutions Oyn kanssa. He hoitaa sitten muun muassa näiden laitteiden myynnin ollut ja muuten toimii apuhenkilönä sitten näiden hankkimisessa. Lupien kanssa lupien saamiseen menee noin 10 kuukautta tällä hetkellä Traficomin kautta. Hommataan luvat toimii erityiskategoriassa ja hinnat noin 30 tonnia tällaiselle dronelle alvi 0 sisältäen noita akkuja ja sen, että saa nestemäistä lantaa. Tässä meillähän levitetään täysin sillä lailla, että joka paikka on saman verran, mutta tietysti helposti tehtävissä tällaisia alueita, mihinkä laitetaan vaikka enemmän tai vähemmän tai määränsäätökarttaa ja sitten drone lennättää ja levittää sen mukaan. Kyllä, ei vuoda sieltä. Se on siinä hyvä, tuon puteita vasten, niin pysyy paikallaan se, että Joo. Vaikuttaako siihen muuten tuuli kuinka tuohon? ei oikeastaan ne kiinteillä aineilla voi sanoa, että ei vaikuta. Joo. Niin, siinä on paljon. Massaa sitten kuitenkin niin paljon, että... Joo, ja se sanotaan, että painavaraa, niin se lentää yleensä aika hyvin. Sillä ei hirveästi ole vaikutusta siihen. Mikä siinä on niinku työleveys? Se on noin 6-7 metriä näillä niinku rakeisilla lannoitteilla. Joo. Riippuu vähän lannoitetuotteesta osittain. Se on niinku tavallaan sitä ominaispainosta kiinni, että Suomen Salpietarilla se oli niinku siellä 7 metrin hujakoilla. Joo. Ja silloin lennetään 6 metrin korkeudesta. Sen korkeammalle meidän ei tänään tarvii mennä. Niin. Ellei sitten sulla on drone, jolla pitää päästä korkeammalle. Sillä voi mennä, mutta tällä ei ole tarvittu tavallaan mennä korkeammalle. Joo. No munamalla on sitten tavallaan turvallista olla siellä korkeammalla, niin Joo, ei tule kaksintaistelua, nimittäin munama häviää. No joo, näin saattaa toki olla. Että... Kun on munama menee akkuineen täällä laukussa. Niin. Metsän reunoja vähän. Se ei haittaa. Mä kävin jo kartoittaa nämä lohkot, niin toi tietää sen jälkeen rajat, toi RTK-standi kuuluu tavallaan juttuun. Joo. Laitan sen ensimmäisenä käyntiin ja sitten lentoon. Ei se ole heti tuolla oksis. Ei ole. Ja silloin toi musta tynnyri tuolla eessä, niin siellä on tutka. Niin joo, aivan. Se väistää kyllä periaatteessa melkein kaikki esteet. Että Joo. ainoastaan se on niin 15 kulkevat sähkölinjat puhelinliiltä, ne on ongelma. Eli tuolta sisältä löytyy tutka. Joo. Se näkee, että tänne päin se aina lentää. Akut on tuolla niin kuin takaosassa ja sitten toi tutka ja kamera on tuossa etuosassa. Joo. Sillä lailla tää tavallaan se operoi. Ja nyt se on tällä hetkellä tuossa niin kuin kuljetusasennossa. Nyt kun sun on akut kiinni, niin se painaa tuollaisen 60 kiloa. Ja sitten kun otetaan akut pois, niin sitten näkee jaksa liikuttaa sitä, että se painaa 46 kiloa tällä alustalla. Joo. Ja sitten jos haluaa kevyemmän siitä, niin sitten se nestemäisten aineiden käsittelylaite se tulee tuohon alle. Tämähän katkee niin kuin tosta noin, oikeastaan sen näyttää, niin tosta noin on, että tässä on tavallaan nostolaite tässä koneessa, jos vertaa tuonne traktoripuolelle. Niin tosta kun mä nostan, niin se irtoaa ja uuden työkoneen päälle ja salvat kiinni, ja taas mennään. Joo. Se on tehty sievästi. Ja Joo, fiksusysteemi saa tosiaan eri laitteita sitten. Joo, kyllä. Tähän malliin saa nämä 2, siihen seuraavaan malliin saa sitten 3. Siellä on Vinssi se 3. laite, minkä sinne saa. Se millä ajetaan nestelannotetta, niin onko se sama millä niin kuin sitten ruiskutetaan kasvinsuojeluaineita? Kyllä sitten jonain päivänä kyllä. Niin, kyllä. Juuri näin. Se on sama laite. Että tavallaan se nesteiden käsittelylaite ei ota kantaa siihen, mitä sä sinne tankkiin laitat. Niin, kun se on nestettä, että se tulee ulos suuttimesta, niin sitten kaikki hyvin. Kyllä. Oikeastaan sen kautta me päästäänkin tähän. Nyt se on kuljetusasennossa. Ja sitten kun se laitetaan työasentoon, niin levitetään niin sanotusti nämä varret. Ja sieltä oikeastaan voidaan katsoa ensimmäisenä niin nestesuutinta, jota nyt ei tänään käytetä, mutta se kulkee täällä aina mukana. Eli tossa on suutin. Tämä on niin sanotusti 2-lohkoinen kasvinsuojelutuisku. Eli sitten kun sitä käytetään, niin se laitetaan työasentoon näin. Ja nyt kun se on siinä työasennossa, niin sinne tulee siellä säiliössä on pumput ja täältä tulee täällä takana menee letku, jota pitkin nestevirtaa tonne. Ja tässähän ei ole sellaista perinteistä kasvinsuojeluruiskun suutinta, vaan tää on tavallaan se suutin. Pyörii siinä. Tää on sähkömoottorin päässä, tää on hammastettu muovilevy. Ja se lasketaan pienellä paineella se neste tähän levylle ja sitten kerrosluvulla säädetään niin kuin sovelluksesta, että kuinka monta mikrometriä on pisaran koko. Joo, niin se pyörii sitten ja sitten se
Mutta ei sitä, joo, juuri näin. Ei sitä tarvitse tietää, että kuinka monta RPM tarvitaan, vaan se sovellus näyttää suoraan mikrometrit, että kuinka paljon pisarakokoja. Joo, joo. Valittet vaan sen. Ja ilma-avustihan näissä tulee aina mukana ja se on tossa. Niin kyllä. Niin. Se on niinku väistämätön. Silloin kun nesteitä levitetään, niin lennetään vähän matalammalla, noin 5 metriä. 5 metriä eilen me käytettiin, kun nesteellä lannoitetaan ehtiin. Joo. Sillä päästään sitten tavallaan nestemäisillä työleveyteen 5 metriä. Ja sitten tietysti tuuliolostahan se on enemmän kiinni sitten nesteet. Että Niin, joo. silloin pitää olla tyvenempää, mutta näin niin kuin rakeisilla aineilla pärjätään sitten vähän kovemmassakin tuulessa. Joo. Mutta jos lennetään, ja kun lennetään nyt tänään 6 metrissä noin, niin se ilmavirta on kumminkin ihan huomattava, mikä tulee tonne maahan. Että Niin. se Kyllä. virtaa saattaa unohtua näissä, että se vaikuttaa tosi kauas. Joo. Joo, mutta laitetaan tuo takaisin Niin, no. asentoon, kun sitä ei tänään käytetä. Niin, no, joo, ne on käteviä. Joo. Ja sitten tavallaan tämä niinku käyttökuntoon laitto on oikeastaan vaan se, että laitetaan varret leviäksi ja kumiten sitten täältä sivuun, että ne ei läpätä tuolla tuulessa. Se on kyllä visuaalinen asia. Joo. Mutta menee tavallaan se hyvin pieneen ja sievää, että tuossa meidän peräkärryssä tämä kulkee ja monesti tapahtumissa, jos tarvitsee liikuttaa paikasta toiseen, niin tämä on kulkenut mun auton peräkontissakin. Niin, joo. Tämä on vähän korkeampi tämä kiinteinen aineiden leviti, että se vaatii vähän enemmän korkeamman tavaratila autosta, mutta Joo, joo. nestemäisillä se on, onkohan se noin 10 senttiä matalampi. Niin, no. Se menee vähän pienempään. Se menisi varmaan tuohon Miikankin autoon esimerkiksi. Niin, kyllä, kyllä. Kuinka sitten kun sillä levittää Joo. tuolla ja sitten menee säiliö tyhjäksi, niin se tietää mihin kohtaa se loppuu. Joo, se jättää sinne punaisen lipun pystyyn virtuaalisesti, tänne me jäin. Joo. Sitten se tulee takaisin hakemaan lisää ja sitten kun se on saanut lisää akkua ja tavaraa tai molempia tai jompaa kumpaa, miten vaan, Joo. niin se lähtee jatkaa, mutta se ei mene välttämättä sinne lipulle. Ja eli silloin kun tämä operoi, kun se tekee kaiken autonomisesti, niin se myös optimoi sitä tekemistä silleen, että jos ajatellaan, että se lähtee tästä nyt ja lentää tonne päin, puolesvälissä loppuu, tulee takaisin, Joo. niin se ei lennä sinne puolen väliin, vaan se ottaa sen seuraavan lainin, tai ajolainen, jota ei ole vielä käsitelty, lähtee sitä tekemään ja sitten täydentää sen sieltä takaisin tullessa. Niin onkin, joo. Tai myöhemmin. Joo, ettei tule niinku sitä turhaa aju. Juu, se optimoi niin silleen mukavasti toimintaa. Joo. Tai turhaa lentua. Juuri näin. Ajaminen, lentäminen, ne menee mulla ainakin sulavasti sekaisin. Niin, Sanatkin. Mutta ei se. Se on siinä mielessä ilahduttavalla, että se ei tarvitse käyttäjältä mitään toimenpiteitä, että se tekee sen automaatilla. Joo, on ne hienoja laitteita. Joo, on. Pitäisikö meidän sitten ottaa tavaraa säiliöön ja Otan vielä yhden kuvan nyt. ota vaan. Siellä säiliön pohjalla on 2 ruuvia. Tää on tavallaan se niin 2-lautainen pintalevitin, mutta täällä säiliön pohjalla on ruuvi, joka ton pyöritysnopeus määrää sen tavallaan määrät, kuinka monta kilohehtaarille laitetaan. Joo. Ja sitten tuolla niin kuin noiden kierukoiden päässä tällä sivulla, ehkä tätä takapäin sitten paremmin, niin täällä on sitten nämä levityslautaset, jotka sitten hoitaa sen niin kuin levittämisen sinne pellolle. Ja sitten tavallaan se, jos tarvitsee vaihtaa lannotetta tai piensiemeniä tai mitä tällainen sitten levittääkään, niin tämänhän pystyy hyvin helposti tyhjentämään tämä säiliön. Eli tuosta johto irti ja täältä pikasalpa auki. Niin se on siinä. No niin. Niin joo, se lähtee noin. Eli sieltä tulee tavarat ulos säiliöstä ja tavallaan jos täällä nyt sitten olisi jotain sille kuulumatonta, niin se saadaan myös sieltä sitten pois. Joo, niin onkin kyllä. Tämä on mietitty aika mukavasti tässä laitteessa. Että Joo. Siemenlajin, lannotelain tai vastaavan vaihtaminen, jos sinne jotain sattuu jäämään, niin Joo, se on niin hyvin helppoa. Ja tavallaan tuolta näkyy sitten se paremmin nyt sitten tuo niin levitin lautanen niin sanotusti, tai siipiratasta tai miksi tätä nyt pitäisi sitten kutsua, mutta niin. se on metallivahvistetut kuitulevyt, että nämä sitten hoitaa niin kuin levityksen kumpaankin suuntaan. Joo. Tavallaan 2-lohkoinen laite sekä niin kuin nesteiden osalta että sitten näiden kiinteiden aineiden osalta. Ja molempia se ohjaa sitten erikseen. Joo, kyllä. Semmoinen. Joo. Joo, Onko sen aika mukavasti mietitty, kun sen saa joo, on se kyllä helposti niin kuin pois sieltä. Joo, niin. Joo.
näkyykin läpikin vähän kuinka paljon siellä on. Joo, siitä näkee aika hyvin sieltä läpi. Juu, valoa. Mistä se tulee. Kyllä. Mut siinä. Nyt se on sitten niinku lähtövalmis kyllä. No. Haluatko kiertokokeesta? Joo, se voisi olla itse asiassa tosi hyvä. Se on semmonen, mistä ei muuta. Kiertokoe. Väliaikainen ratkaisu on näin, mutta näinhän tämä toimii. Eli sieltä sä ohjaat sitten. Laitetaan tuo ensin käyntiin, niin se Niin kyllä. tuolla sovelluksessa. Eli tätä ohjataan tuolla Xaq One-nimisellä sovelluksella, tulee laitteen mukana. Että pyörii Androidissa ja sen takia tähän meidän pakettiin kuuluu Android-laitekin sitten. Että periaatteessa siinä voisi käyttää puhelinta, mutta sitten tavallaan niin kun varmaan kaikki tietää, ne välillä tulee puheluita ja kaikenlaista muutakin sinne puhelimeen. Niin, Niin kyllä, joo. Parempi olla dedikoitu laite silloin, että ei tule siihen tavallaan siihen toimintaan häiriöitä. Että sen takia näin. Ja tosin täällähän ne sitten näkyy ne. On kyllä varmaan. Tuo on kirkasta, mutta... Niin joo, lohkot näkyy siinä ja näkyy minne ollaan. Eli siinä on nyt nuo lohkot, mitkä mä kävin äsken digitoimassa, eli kävelemässä ympäri ton kaukosäätimen kanssa. Niin siellä tavallaan se, minkä takia mä yleensä suosittelen aina sitä, että niin kun joko lennättää tuolla tai sitten kävelee ton lohkon ympäri, on siitä, että nämä ilmakurvakuvathan on niin kun visuaalisesti tarkkoja, mutta sijaintitieto on vähän sinne päin. Niin kun mennään esimerkiksi tuonne, niin se näyttää osittain siltä, että mä oon kulkenut tuolla niin kuin, no tossa se on ihan ok kohdallansa. Täällä väisteessä se näyttää siltä, että mennään vähän tuonne vesistön puolelle jo tavallaan, vaikka se on ihan sillä pellon puolella kumminkin, missä mä oon kävellyt. Niin joo, aivan. Et niin kuin siellä, tää on ihan hyvä tilanne vielä tavallaan tässä sijainnissa. Mutta sitten on monta paikkaa tavallaan, missä on ollut niin, että no tuossa esimerkiksi mennään nätisti keskellä laskuojaa, mutta lohkojen välistä ojaa, vaikka ollaan ihan lohkon puolella. Niin. Et jos on tavallaan tästä ilmakuvastakin voi digitoida lohkon kyllä, mutta tämä on syytä tiedostaa silloin. Et niin tarkkaa rajaa ei koskaan saa ilmakuvasta, että se olisi niinku vertaisi tähän RTK-tarkkuuteen. Niin onkin joo, kyllä. Se on semmoinen, mikä tässä tavallaan tulee sit näissä asioissa vastaan monta kertaa. Mutta nyt kun ne on digitoitu, nyt tiedetään tarkasti, että missä se lohko on ja missä voidaan lentää. Ja nyt sinne tuli sitten tämä drone, joka laitettiin käyntiin, niin nyt se heräsi linjoille sitten, tonne se on tuo punainen kolonne tuossa. Joo, niin no. Ja se mitä nyt ei tästä näe, niin se on tuo RTK-asema. Eli tuossa on tavallaan laitteet, mitä me tästä tällä hetkellä käytetään. Tuo on meidän drone, tämä on tuo kauko-ohjaaja ja tuolta löytyy sitten tuo RTK-asema. Niin se löytyy taas sitten omastansa paikastansa täältä. Toi on sellainen ensimmäinen, minkä mä aina laitan kohteeseen pystyyn, kun tulee. Joo. Laitan sen käyntiin. Siinä menee muutama minuutti, että se hakee paikkaansa ja lähtee tai laskee tarkennussignaalia, mutta sanotaan, että 5 minuutissa varmasti onnistuu. Joo. Sen näkee noista koordinaattiluvuista aika hyvin, että sit kun ne lopettaa elämisen, niin sitten se on valmis. Ja sitten se voi näyttää myös tuota vihreätä normaal tekstia tuossa näytössä. Mutta nyt kun toi on kunnossa, niin se voidaan sitten vielä katsoa täältä drone-asetuksista, että siellä on aktiivinen RTK-tukiasema käytössä. Ja jos olisi sitten joku muu asema, mitä haluaisi käyttää, niin täältä sitten voi etsiä kartalta lähimmään. Että jos naapurilla oma olisi vaikka rikki ja naapurilla olisi, niin sitten voisi käyttää sitä esimerkiksi. Että niin kauan kuin se vaan on yhteen sopiva signaalien puolelta. Täältä löytyy tietysti niin kuin muiden tietojen lisäksi, täältä löytyy akkujen statukset esimerkiksi. Sieltä näkee lämpötilat ja jännitteet. Ja niiden osaltahan tämä tietysti on tarkka niin kuin sähköautokin. Joo. Mutta täällä on sitten myös tuon toimilaitteen tiedot, että minkälaista tavaraa sieltä ollaan niin kuin viemässä lävittä. Ja sitten täältä löytyy tämä spreading calibration, joka voidaan tehdä. Siellä on nyt tuossa näkyy itse aika hyvin. Niin on eri kokoiset. Niin, että jos otettaisiin piensiä tällä, niin sitten vaihdettaisiin ne kierukat, mitkä te äsken näitte, niin tuollaiseen toisenlaiseen. Eri kokoisia sen mukaan, että tällä niin kuin extra largella päästään nyt niin kuin tuolta noin 50 kilosta ylöspäin. Ihan hyvin. Joo. Mutta sitten näillä smallilla mennään sitten tosi pieneen, että se ura on suunnilleen tuollainen pikkurilli vahvuinen, että mikä siinä on siinä muovipötkylässä, mikä siinä on. Joo, niin onkin, joo, aivan. Mutta nyt kun on niin nyt tuosta vahvistan ton. Ja nyt se sanoo, että onhan sulla riittävästi tavaraa tankissa. Et seuraavaksi kun mä tuosta noin hyväksyn, niin se lähtee syöttää sitä ja mä nappaan tuosta muovireunasta kiinni ja venän sitä tänne päin, että se tulee vapaasti sieltä ulos.
Ja nyt vahvistan sen tosta ja ennen kuin mä kuittaan, niin mä menen hollille, että se ei ehdi ennen mua. Elikkä tosta noin. Ja siellä on alla. Noin. Vähän sangoja vaan ja punnitaan se lopputulos, niin sen jälkeen me tiedetään paljonko sinne Sankotaarata ja juuri näin. Sen verran pitää muistaa ottaa tuosta painosta pois. Joko se pysähtyy? Joo, se pysyy. 12.27. 12.27. Kymmenen 3.2. 10.32. Eli nyt siellä on se kalibroitu määrä, niin sen jälkeen tuosta hyväksytään, niin sen jälkeen meillä on kiertokoe tehty ja se on siinä sitten. Noin. Ja nyt periaatteessa me ollaan sitten valmiita lähteä tota lohkoa. Siitähän me sovittiin, että aloitetaan niin operation tuolta. Ja... Tuosta päältä tietysti, Joo, pitää. mutta joo. Joo, ja tuokaa tää. Niin, otetaanpa ne pois ennen kuin mennään tänne. Niin, no. Mutta sillä nimellä nyt tossa kulkee. Eli valitaan tuolta toi lohko, mitä lähdetään tekemään. Hyväksytään se tuolta. Sen jälkeen se hetken aikaa miettiä, etsii sen niin optimilentoreitin sinne ja tarjoaa sitä vähän samaan tyyliin kuin automaattiohjaukset tai ajo-opasti tekee. Se meinaa, että se kannattaisi lentää noin. Voisin olla aika pitkälti samaa mieltä tästä asiasta. Ja nyt tavallaan tänään, niin kun se lentää meistä poispäin, niin sen näkee sen levitystapahtuman ehkä paremmin. Mutta mikään ei estä säätämästä kulmaa, että mihinkä suuntaan se lentää. Joo. Voidaan lentää myös johonkin muuhun suuntaan. Ja nyt tuolta sitten lähdetään asettaa asetuksia. Viimeksi on näköjään levitetty 100 kiloa ja oliko se 200 kiloa, kun tähän haluttiin. Joo. Noin. Ja sillä mennään. Ja nyt täällä sit saa asettaa muutakin, eli kun tulee päisteeseen, niin se keskeyttää siinä kohtaa levityksen ja sitten täältä saadaan sille noin. Joo. Säädetään sitä vähän sen, puhuin, että 6 metrissä lennetään, niin lennetään siinä. 8 metriä sekunnissa tuo lentonopeus. Tehdään sitten asiassa niin, että pudotetaan toi 5. Nyt alkuun sitä voidaan muuttaa tuossa matkan aikana. Mutta sanotaan, että siitä on helpompi kuvata, kun mennään vähän hiljempaa alkuun. Ja sitten nostetaan sitten nopeutta sen jälkeen. Että. Joo. Ja tämä on nyt tavallaan se, mitä tapahtuu tuolla keltaisella vyöhykkeellä. Sitten täällä on lisää asetuksia. Tuossa on tuollainen pieni taival. Se on niin sanotusti siirtymätaival siitä lentolähtöpaikalta lohkolle. Niin sille saadaan, se nyt on tässä tapauksessa hirveän lyhyt, mutta sillä on kumminkin omat asetuksensa täällä. Että nyt me viimeksi lennettiin esteen, siinä oli mettäpuskaa, niin sen ylittä piti päästä. Niin, nyt ei niin, olla korkeutta välttämättä. Juu. Paria metriä kummempi, mutta se voi olla sama lentokorkeus. Laitetaan 3, niin nähdään siinä alussa niin, ainakin tavallaan, mitä se tekee. Että. Kyllä. Eli nyt se lentää 3 metrissä tonne pellolle se 5 metriä ja sitten se nousee 3 metriä ylöspäin ja sen jälkeen se jatkaa matkaa. Sitten täällä on obstacle avoidance, eli tuo tutkan käyttö, niin se käyttää aina, kun tuo on päällä. Ja nyt jos me haluttaisiin sitten jättää jotain nollaruutua tai vastaavaa, niin tännehän nyt sinne kerrottiin, että 200 kiloa läpi lohkon. Tänne voidaan tehdä taustalla sellainen värikartta, jolla säädetään se määrä paikkakohtaisesti. Tai sitten täältä voidaan sulkea noita ajolinjoja. Jos ajatellaan, että tuonne haluttaisiin vaikka nyt jonkinlainen käsittelyutura, niin täältä pystytään sitten ottaa vaikka niin kuin noin. Niin silloin tuonne jäisi tuollainen käsittelemätön kaistella tuonne pellon laitaan. Niin joo. Tai niin kuin toi on mahdollista tavallaan tolleikin. Mutta se on tietysti kiinni siitä, että mitenkä lentää, mihinkä suuntaan lentää. Joo. Semmonen. Siitä me voitaisiin sitten oikeastaan laittaa kone matkaan. Juu. Sen jälkeen, kun on ilmoitettu muille ilmailijoille, että täällä lennetään. Niin. Tehdään vielä Flykiin ilmoitusta. Tätä on varmasti ihan hyvä käydä lävitse. Eli Flykistähän löytyy kaikki nuo rajoitusalueet, missä ei saa lentää.
Siellä on kaikki lentokentät, missä on vähänkään aktiivista toimintaa, armeijan toimipisteet ja tavallaan tällaiset niin kuin kansallisesti tärkeät kohteet, mihinkä ei niin kuin ole kenelläkään asiaa, niin ne on poissuljettu. Ja nyt tuosta kun painetaan tähtäimen kuvaa, niin päästään sitten tänne. Ollaan tänään tossa. Sen näköjään haluat zoomata vähän ulos. Rohkeasti lähemmäs. Mm-hmm. Eli tuossa molemmin puolen tietä on nyt sitten lohkot, mitä lannoitetaan. Tuosta aloitetaan ja täältä jatketaan. Niin nyt mä teen sitten tuohon suunnilleen keskelle tuon ilmoituksen. Se ilmoitetaan niin kuin sijaintipisteenä ja säteenä. Se ei ole niin kuin tavallaan kuvio, minkä mä ilmoitan sinne. Ja tuolla kerrotaan, että sallittu lennätyskorkeus 120 metriä, eli tällä alueella ei ole tällä hetkellä rajoituksia, että voidaan lentää. Ja nyt tehdään tuosta ilmoitus ja sinne tulee sitten mun yhteystiedot mä oon näitä jokusen tässä viime aikoina tehnyt, niin puhelin muistaa ne valmiiksi. Siellä lentokorkeus me ei tulla lentää 25 metrissä, mutta täältä ei matalampaakaan ole, niin sitten me mennään sillä. Laitetaan tuohon nyt vaikka 2 tuntia ajaksi. Meillä ei varmaan niin kauaa tässä mene. Ja sitten tuolta kerrotaan se säde. Otetaanpa tuo varmaan vähän kauempana tuo taaempi lohko tuolla. Tulee siihen 300 metriä, siitä ei meille haittaa. Ja nyt ne on tehty, nuo tiedot. Ja sitten tuolta noin lähetetään noin. Ja sitten odotellaan pieni hetki. Sivu latautuu uudestaan, niin sen jälkeen. Joo, siellä on täppä. 300 metriä oli ehkä vähän reilu, mutta ainakin ollaan ton toimintasäteen sisällä kyllä. Joo. Sellainen. Ja näitähän pystyy sitten kuka tahansa käydä katsoa osoitteessa fyk.com, niin sieltä kun löytää tällaisen kartalta ja tökkää tohon noin, niin sieltä löytyy nämä tiedot, mitä siellä tapahtuu. Siellä on toimintailmoitus. Se ei näytä nyt mun yhteystietoja, koska minä sen tein. Mutta jos te käytte katsoa omilla puhelimilla, niin te näette mun nimeä ja puhelinnumero sieltä. Joo. Voi soittaa mulle eikä hätäkeskukseen, että mitä täällä tapahtuu. Mutta semmonen. Ja nyt noi kaikki mahdolliset ilmailijat tietää, että täällä tapahtuu tällaista ja tietää varoa sitten noin. Hyvä. Siellä on kaikki kunnossa. Laitan tuosta Start Operation. Sen jälkeen se kysyy vahvistuksen, että siellä on kaikki niin kuin propellit on paikalla kuten pitää ja nuo varret on lukittu. Ne on tehty ja ihmisiä ei ole siinä välittömässä läheisyydessä. Niin tuosta swipaan ja se lähtee lataa reittisuunnitelmaa tuonne dronelle. Ja nyt se sitten pimppaa ja nousee. Siivälä. No, se pitäisi tuolta toivoa. Sano vaan, pitää kallistaa. On tärkein. On hyvä. Joo. Niin jo siinä tekee tosiaan sen kuvaa. Juu. Siellä on 2 kameraa, toinen on eteen ja toinen on alas. Joo. Alaspäin voi katsoa, miltä kasvusta näyttää. Toisaalta näytti mun mielestä oikeinkin hyvältä tuossa noin, kun kiersin lohkot välittää. Nyt se pääsi päisteeseen ja tekee siellä käännöksen ja lähtee sieltä sitten seuraavaa vetoa takaisinpäin. On se vähän kun on tottunut näiden pienempien dronejen kanssa, niin kuuluu ääntä ja näkyy kauaskin. Että. No joo, mutta sanotaan, että vaikka toi on iso, niin hämmästyttävän hyvin se katoo maisemaa, sit kun se lähtee takaisin sieltä, koska se tulee kohti suoraan siihen pisteeseen. Niin joo, kyllä. Niin jos olet siinä pisteessä, niin kyllä aika kauan saat etsiä sitä. Riippuu tietysti taustasta, mutta niin kun, nyt tänään se ei katoa, mutta jos vähänkään pelto laskisi esimerkiksi tuonne kauan. Niin kyllä. Se piiloutuu tosi nätisti, vaikka on tollanen merkkä. Joo. Säiliö. Ja sitten taas täyttöä. Sitten me voidaan täyttää se ja sitten homma jatkuu.
tätä se on sitten tästä eteenpäin. Että oikeastaan tässä välissä, jos laitetaan nuo aggregaatit käyntiin, niin Joo, siinä on toinen sellainen siihen meni mielenkiintoinen. samahan paikkaan. Joo. Se tulee aika hyvin samaan paikkaan, On mutta se kyllä, miksi se joo, kääntyy, kääntyy. niin se kääntää itseänsä aina niin, että nenä on kohti kohdetta. Aha, niin Niin, justiin, joo, kyllä joo, Se oli totta. toisessa asennossa, kun me tultiin, mutta Joo, silloin niin. nyt kun se lähtee liikenteeseen, niin se Joo. voi lähteä suoraan, eikä se tarvitse kääntyä. Kyllä. Joo. Se menee taas tähän niin kuin energiatehokkuuteen tuossa käytössä. Joo. Mutta noi saadaan, nyt käytännössä voitaisiin katsoa täältä nyt kun silloin on lennetty, niin näkee sen, mikä liittyy tuohon seuraavaan asiaan. Niin nyt kun katsotaan tuota laitetta tuolta ja katsotaan akkuja, niin ne on nyt tällä hetkellä tuollaiset 30-asteiset, ei 26-asteiset suunnilleen. Mm. Ja ne lämpenee sitä mukaan, kun niitä käytetään. Että aina kun käytetään ja ladataan, niin toi lämpenee. Niin tuolta näkee yksittäisten kennojen jännitteet ja lämpötilat. Mutta sen takia tämän laitteen nuo akut ladataan vesihauteessa. Eli seuraavaksi mennään laittaa akkuvedet kuntoon niin sanotusti. Ja sitten päästään jatkaa tuota operaatioa sen jälkeen. Ja tää ottaa täällä sitten sitä, että sallitaan jatkaa. Joo. Niin aivan se on, joo. Tää on ihan niinku dedikoitu juttu tälle XAG:n valmistamaan. Tää niinku kulkee globaalisti jäähdytysaltaana, mutta Suomennolla tämä toimii myös lämmitysaltaana. Niin, kyllä meillä se. Koska akkujen pitäisi olla yli 5 asteiset, että laite ylipäätänsä edes lentää. Joo. No tuossa maaliskuun ensimmäisiä lentoja mitä oli, niin ei ollut niin lämmin. Mutta ne kyllä lämpenee hyvin nopeasti. Ja vielä kun lujaa ladata sen, niin Joo, ja se sanotaan, että niin 10 minuuttia kuulostaa hyvältä, mutta kyllä se aika kovaa kyytiä on akulle. on. Se ei pääse helpolla niin sanotusti. Mutta 1000 lataussykliä on kumminkin näissäkin oloissa tavallaan se, mitä näillä luvataan. Kyllä lasketaan käytännössä tuohon noin ja se on siitä. Sieltäkin se on lataus valmis. Joo. Tuosta noin niin avataan vaan bensasinut käytännössä ja sen jälkeen kun nyt siellä on tyhjät akut kiinni, niin laitetaan akut käyntiin. Noin. Tuota käyntiin. Ja sen jälkeen aggregaatti käyntiin tuolta noin. Täydensi sen aikaisemman vedon, joka jäi vajaaksi. Niin joo. Ja nyt se tulee takaisin ja aloittaa sitten uuden. Montako säiliöä se menee näillä akuilla nyt? Menee varmaan 3. Joo. On siinä vähän koko ajan.
Se vähän eri. Varmaan puhaltaa niitä niin paljon, että Joo. Menee. enää tuonne vähän niin kuin alle. Mikä on tietysti hyvä. Ei Niin. kaikki siihen. Joo, eihän se tuossa hyödytä, että se Niin, pitää ei se päästä hyödytä tonne tuossa mahdollisimman ilmassa. alhaalla. Niin. Joo. Siihen kun sulaa, niin se ei ole niin hyvä. Mutta sais vettä tulla. Joo, on se vähän toisenlainen kuin. No niin. Joo. Sitten ollaan valmiita seuraavaa ja Valitaan se sieltä. joo, Hyväksytään. asetetaan asetukset kohdalle ja nyt kun ollaan edellisellä kerralla levitetty se 200 kiloa, niin se ehdottaa niitä suoraan, niin voidaan mennä hyvin pitkälti näillä. Nyt tuohon voitaisiin oikeastaan tehdä sellainen muutos, että tuolle viimeiselle mitä mä tein, niin Niin on sitä nopeutta. mä nostin sen 8 tuossa äsken Joo. ja nostetaan tuo yhtä lailla 8. Nyt on sama nopeus molemmissa, sama lentokorkeus, eli 3 metriin nousee kun siirtyy. Ja nyt se ehdottaa access routiksi tuota. Elikkä Joo. nyt se liikkuu aina pellon sisällä, sen rajojen sisällä, se palaa tohon, niin siitä kohtaa se poistuu pellolta. Joo. Et sillä asetetaan tavallaan toi, miten se liikkuu rajojen sisällä ja sinne rajoille. Kyllä. Joo. Laitetaan säiliö täyteen ja laitetaan täydet akut ja jatketaan hommaa. Kyllä. Se laskee. Sehän tässä on yksi isoja hyviä puolia. Dronella lennähtää, niin tässä ei sitten ramppaa tuota peltoa ei yhtään. Täällähän me ei tuota rinnan puolen lohkoa sitten nyt lannotettaisiin ollenkaan, kun on liian pehmeää kautta märkää siellä sille, mutta dronellapas voi. Ja sehän on vaan suorastaan hyvä se kosteus siellä siinä mielessä, että se sulaa nopeampaa se rae, lanta. Et sillä lailla. Ja tätä XAG, tämä MTech ja maatalousdrone.fi, niin heidän kauttaan pystyy sitten, jos kiinnostuit, niin hommaamaan myös tätä dronea ja sieltä autetaan sitten byrokratiassa ja näin, kun urakointikäyttöhän sitten totta kai halutaan. Ei välttämättä toki, mutta helposti se on sinne ja näitähän voi olla samalla pellolla aika montakin yhtä aikaa pörräämässä, että akkuja saa ladata ja täyttää sitten, että nesteelle helpommin on sellaisia täyttöasemia. Kyllä komia kärry. Seuraavana siirryimmekin tänne jokirantaan.
Siinä hetkellisesti sai. Se oli tämä video tältä erää aika lailla siinä, joten minä kiitän ja kuittaan. Jos kiinnostuisi näistä droneista, niin MTech hoitaa maatalousdrone.fi. Ja nyt näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä tähän. Moikka moi, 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 moi